Morjestava kaikille, se on Karke täällä. Tänään mulla olisi teille uutta Fortnite-uutisvideota. Tässä videossa mulla on esittelyssä joka ikinen näistä uusista skineistä, itemeistä, pikakseista, glidereista, backblingeistä, mitä nytten ikinä, kuten myöskin näistä emoteista, jota nytten tässä tämänpäiväisessä 6.2 päivityksessä näihin pelitiedostoihin lisättiin. Myöskin mulla tosiaan on nytten tämän päivän videoiden kesken giveaway tosta Skull Trooper-skinistä, joka tosiaan nyt tänne shoppiin tuli, kuten myöskin tästä Skull Rangerista, eli tavallaan tästä naisversiosta, eli totta kai sitten voittaja saa molemmat näistä kanssa sitten itselleen, eli jos haluatte tähän giveawayhin osallistua, joka tosiaankin on pelkästään tämän päivän ajan voimassa, niin kommentoikaa noihin kommentteihin jotakin, esimerkiksi että kumpi teidän mielestä näistä on hienompi, tämä miesversio, vai sitten tämä naisversio, joka mun mielestä myöskin on tosi tosi siisti, tai että ootteko te ostamassa näitä Skull Trooper-skinejä muuten, koska näitä on oikeasti on odotettu ihan sairaan paljon. Mä tiedän ainakin itse on tosiaan tosi paljon näitä odottanut. Muutenkin saatiin tosiaan näitä Halloween skinejä aika paljon. Aika lailla kaikki näistä skineistä on tämmöisiä Halloween skinejä. Nämä on oikeasti mun mielestä sairaan siistejä. Ainakin suurin osa näistä skineistä, niin tosiaan tullaan ne kaikki tästä näin esittelemään. Mutta mennään itse tämän videon pariin. Aloitetaan tästä Skull Trooperista, joka tosiaankin on epic skini, jonka te pystytte nyt jo tänne tuolta item shopista ostamaan. Eli tuli vähän niinku tämmönen päivän kesken oleva item shop update, josta mä vähän sen kanssa sanoin tuolla mun striimistä aamuna, että todennäköisesti tälleen näin tulisi käymään. Eli tosiaankin Skull Trooperi ja sitten tää naisversio, myöskin tää Skull Rangeri, jota mä vähän sen kanssa jo tässä näin esittelin. Mutta tähän settiin myöskin tuli myyntiin tää Skull Sickle Pickaxe, joka on epic harvinaisuudeltaan. Ja tää on mun mielestä ihan sairaan uskomattoman siisti, ainakin niinku tän kuvan perusteella. Ja varmasti tuun kyllä tän ostamaan, ja muutenkin tulee palaamaan näitä peipuksia sairaan paljon nyt tänä Halloweenina, koska mä uskon, että niinku näidenkin settien jälkeen vielä tulee ihan sairaan siistää skinejä tänne näin myyntiin. Ja myöskin tosiaan tästä tämmönen glideri, josta itse asiassa on kaksi tämmöistä eri versiota. Eli tämmönen crypt glideri, jossa on vähän niinku tämmöiset niin vihertävät valot ja sitten sen lisäksi myöskin tämmöiset sinertävät valot. Pistäkää myös näin kommentteja, kumpi teidän mielestä suosikki näistä kanssa on. Ja myöskin selvitettiin, tai saatiin vihdoinkin selville, että mikä tämän koko Ghost Portalin juttu oikein on, koska me saatiin tämän näihin pelitiedostoihin varmaan kuukausi sitten, ehkä reilu kuukausi sitten, ja kukaan ei ollut täysin varma, että miten tämän silloin oikein saa. Silloin niin kuin oli, että okei, ehkä se menee jotenkin noiden vanhojen skinien kanssa yhteen. Voi olla, että meille tulee joku tämmönen haaste tähän peliin, mitä nyt te ikinä, niin vihdoinkin nyt tämä kanssa tästä näin on selvinnyt. Eli te pystytte unlockkaamaan tämän Ghost Portalin noiden pelin sisäisten haasteiden kautta, ja tästä myöskin on kolme eri näitä versioita, joka mun mielestä on sairaan siistiä. Eli meillä on tämmönen sininen versio, vihreä versio, ja tämmönen liila versio. Mä sanoisin ehkä, että tää liila versio on mun suosikki näistä kaikista. Menee vähän se ehkä yksi yhtiin tämän kuution kanssa, että tää niin vähän se ehkä siihen sopii kaikista parhaiten. Ja niin kuin mä sanoin, niin tosiaankin pystytte unlockkaamaan tämän backblingin noiden haasteiden kautta. Ja tässä myöskin sitten näkyy listaa näistä eri haasteista. Seuraavana tosiaan meillä on Hollow Head, joka on aika siisti näköinen. Mulle tulee tästä mieleen vähän se toi Raven skini, mutta totta kai tässä on niinku tommonen kurpitsa pää ja niinku sitten noi silmät niinku loistaa tolleen, että mun mielestä sairaan siisti näköinen. Eli tosiaankin epic skini 1500 V-buksia tulee maksamaan. Ja tässä myöskin on tommonen backblingi viitta myöskin messissä, Moldering Cloak, joku tämmönen näin. Näitä viitta backblingejä on tullut aika paljon nyt viime aikoina näihin skineihin, mikä mun mielestä on vaan hyvä juttu, koska ne viitta backblingit kuitenkin on yksi näistä parhaimmista. Ja tää näyttää ehkä vähän sen paranneltua versiolta, sillä tää Ragnarokin viitalta, joka meillä tosiaankin oli se viime seasonin tier 100 skini. Seuraavana skininä meillä on tämmönen toinen epic skini, Jack Gordon, joka ehkä on niin mun vähiten suosikki skini koko tästä listasta. Tää on hyvin erikoinen skini tai niinku oma tyyppinen skini. Tääkin on tämmönen kurpitsaskini, eli voi olla, että tää tulee mahdollisesti samaan aikaan shoppiin kuin toi äskenen Holoheadi, mutta tää on vähän tämmönen pyjämätyylinen skini, josta mä sanoin silloin myöskin tuossa mun videossa pari videota sitten, muutama päivä sitten, että meille tulisi tämmönen niin pyjämätyylinen skini, ja vähän se siinä oli silleen, että miltä ihmeeltä tää sitten oikein tulee näyttämään, ja nyt me kanssa sitten saatiin kuva, että minkä näköinen tää sitten on. Ja sitten tän setin kanssa meille on myöskin tulossa ilmeisesti tää Carver Pickaxe. En ole ihan sitä varma, että onko molemmat noista kurpitsaskineistä yhtä aikaa täällä shopissa, mutta oletettavasti kuitenkin jommankumman mukana aina
ainakin on sitten tämä Carver pikakse tulossa, joka on tämmönen ihan semi-peruspikakse, kuitenkin aika siisti, ei ehkä ihan yhtä siisti kuin toi Skull Trooperin, mutta voi olla, että tämänkin mahdollisesti ostan, en ole ihan sata varma, mutta ihan niin hyvän näköinen toikin tosta. Tämän jälkeen viidentenä skininä meillä on tämmönen Blake skini, joka on epic harvinaisuudelta, ja tääkin on aika siisti, tää tulee mieleen jotkut natsityyliä, kun ne teki niitä kaikkia niinku kokeita sun muita, että tää on vähän ehkä, muistuttaa mua siitä, en tiedä niinku, että onko ainoa, kenelle tulee vähän semmonen vibe, mutta varmaan niin tuun tämänkin kuitenkin ostamaan, ja kuten tosta kanssa vähän sen taustalta jo näkyy, niin tällä on myöskin tulossa sitten tämmönen Dismal Cape viitta myöskin, tää ehkä ei ole ihan yhtä hieno kuin mitä tuon Hollowheadin tää viitta, mutta kuitenkin näistä viitta backblingeistä yleensä hirveästi ei voi valittaa, näinhän mukavia on, ja toikin mitä todennäköisemmin kuitenkin menee ostoon, ja tästä skinistä myöskin on sitten puolestaan tää nice-versio Scourge, joka myöskin tottakai on epic harvinaisuudeltaan, ja tässä sitten ilmeisesti tulee tää backblingi mukana, jostain näistä välillä on vähän se vaikea sanoa, että mikä backblingi menee mihinkin, mikä tämmönen pikaksi menee mihinkin, mutta kuitenkin niin tämmönen sitten ilmeisesti tossa kanssa messissä, ja sitten pikakse kuuluu tähän settiin myöskin, eli harvinaisuuteltaan Rare Herald's Wand, joka varmaan myöskin menee ostoon. Musta niinku tuntuu oikeesti, niin kuin mä sanoin aikaisemminkin, että näitä V-bukseja oikeesti tulee palamaan ihan sairaan paljon nytten seuraavien parin viikon aikana. Ja sitten viimeisenä myöskin meillä on tää Glideri Lamplight, joka on myöskin harvinaisuuteltaan Rare, että meillä hirveästi näitä glidereita ei ollut, että meillä oli aika lailla pelkästään tää, ja sitten tämän lisäksi meillä oli totta kai noi Skull Trooperin glidereit, se Crypt Glideri, jonka mä esittelin aikaisemmin, mutta niin tosiaan tommonen kanssa sitten tähän näin olisi tulossa. Ja sitten viimeisenä skininä meillä on tää Bullseye skini, joka on tämmönen Uncommon 800 V-Bucksin skini, ja kun ottaa huomioon tämän skinin hinnan, niin tää on ihan tämmönen ok skini, mikään tämmönen suosikki skini ei oo. Meillä tosiaan niin mitään semmosia muita tosi tämmösiä mitään halpoja skinejä ei ehkä ollut tässä listalla tällä kertaa, mutta mä sanoisin, että kokonaisuudessaan tää on yksi kaikista parhaimmista seteistä, jota me ollaan tähän Fortniteen ikinä näitä skinisettejä saatu. Tavallaan niin tämmöisen päivityksen jälkeen varsinkin, koska meillä tämä Skull Trooperi vihdoinkin takaisin tähän peliin tuli. Seuraavana tosiaankin nopea esittely näistä emoteista ja vähän sen myöskin, että miltä ne sitten tuossa in-gameissa näyttää. Ensimmäisenä meillä on Rare 500 V-Bucksin Sprinkler emote. Tämän jälkeen meillä on Headbanger, joka myöskin puolestaan on 500 V-buksia. Viimeisenä Rare-emotena meillä on Electro Swing, ja tässä näkyy, miltä tää sit näyttää. Ja kaikista viimeisenä meillä on Behold emote, joka on common emote, uncommon emote, eli 200 V-buksia tästä. Ja vielä tähän loppuun esittelyssä nämä tulevien viikkojen loading screenit, eli tässä näen tämä viikko kolmosen loading screeni, joka on ihan siisti. Tässä niin tosiaan niin näkyy tavallaan, että meillä on tuo yksi tämä Ballepassin skini, mä unohdin tuon nimen, onko se joku Fable tai joku tämmönen näin, ja sitten se on justiinsa mitä niin ottanut jotain näitä eri Dire-versioita, vissiin tapellut niiden kanssa tai jotain tämmös näin, niin tää on ihan ok tämmönen, ehkä mikään tämmönen kaikista lemppari loading screen ei ole, mutta kuitenkin ihan jees. Tuun totta kai tekemään kanssa näistä viikko kolmosen haasteista sitten nämä ohjevideot, kun on sen aika. Ja sitten myöskin tässä tämä viikko nelosen loading screen, joka mä sanoisin, että on varmaan parempi näistä kahdesta. Tässä tosiaan nähdään kaksi näitä pallepassi-skinejä, jota meillä nyt tähän on aikaisemmin tullut. Et näyttäisi olevan, että meillä aika paljon justiinsa näitä pallepassi-skinejä näissä loading screeneissä tällä seasonilla on, niin se on ihan ok, kai ihan semisiisti. Aikaisemmin meillä totta kai oli siltä viikko ykköseltä myöskin tämmöinen pikkuinen liikki niistä jostain tulevista skineistä, jotka tulisi kai Item Shopiin, mutta ihan niin hauskan näköisiä loading screenejä, ja tästäkin totta kai tuun sitten tekemään nämä viikko-ohjeet, kun sen aika tulee, mutta pistäkää ihmeessä tykkäys tälle videolle, ja pistäkää noin kommentteihin tosiaan, että kumpi teidän mielestä on hienompi näistä kahdesta skinistä, tämä Skull Trooperi vai sitten tämä Skull Rangeri, jos haluatte tähän giveawayhin osallistua, ja kuten mä sanoin, niin totta kai sitten voittaja tulee saamaan molemmat näistä skineistä, eli saatte niinku tämmöisen niinku
tämmöisen setin ikään kuin, eli periaatteessa 2800 V-buksia, että jos niinku haluaa käyttää johonkin muuhun, niin sitten sekin totta kai onnistuu, jos olette nyt jotain Skulls Rooperin heti saman tien ostanut, koska veikkaan, että jotkut tyypit varmaan sitä kanssa saman tien tulee ostamaan. Mutta se oli tosiaan aika lailla tämä video tässä. Toivottavasti tykkäsitte, pistäkää ihmeessä tykkäys, jos olette hypeistä tästä Skulls Rooperin palaamisesta, ja osallistukaa tuohon giveawayhin, tilakkaa kanava, pistäkää ilmoitukset päälle, tiedätte kyllä, näkyy ensi kerralla, moikka!